kovinta noteerausta, paitsi että siellä on yksi Spiker Ferrari Lewis Hamiltonin edessä ja se jää siihen. Ja saman tien, niin kuin näette, Hamilton liukuu tuonne kuulolaakereiden päälle, eli näiden renkaan murusten päälle, ja mitään ei ole tehtävissä saman tien, kun se pikkasenkin osuu sinne ajolinjan ulkopuolelle, niin lopputulos on tässä keltainen lippu, ja se tietysti lannistaa myöskin tuota taistelua muiden osalta. Hamilton jää sinne hiekalle kiinni, ja en tiedä mitä sitten Lewis Hamilton siinä yritti. Spiker Ferrari oli siinä edessä, ja nyt on ratakin sen verran likainen. Se Hamilton lakasi sinne semmoisen kasan soraa tuonne radalle, että se on sitten melkein sitä myöten. Sorono. Se on Sorono melkein nämä ajamiset. Kukaan viitsi tuolla sorasuihkuissa ajaa, ja tässä nähdään tuo tilanne uudestaan. Eli Hamilton ajaa Spikerin kiinni. Ja ihan himpun verran ajolinjalta ulos. Ja homma on sitä myöten selvä. Tulee muuten aika mielenkiintoinen aikaa jokin. Huomenna ei hirveän iso virheeseen ole varaa. Ei todellakaan. Tulee tänään jo yksi mielenkiintoinen aikaa jo 35 minuutin kuluttua, kun GP2 lähtevät tuonne radalle. Ja ihan samat ongelmat on GP2-sillakin sitten noiden kuminmurusten kanssa. Siellä on kuitenkin tätä yritystä kanssa vähän toisella tavalla ja kokemusta on vähän vähemmän. Mielenkiintoista, että Hamiltonilla on alkanut näitä virheitä nyt sitten tulla kuitenkin. Alkukaudestahan mies ei tehnyt varmaan